ottaa itsestäsi mittaa. Jos me pohditaan tätä quantified selfin käsitettä ja ajatusta siitä, että voidaanko me saavuttaa itsetietoisuus numeroiden kautta, niin mittaamiseen aina liittyy sellainen sokea piste, että kun sä alat mittaamaan jotain, niin sä muutat sitä mitattavaa kohdetta. Tietysti mielessä, kun sä aloitat jonkun mittausprosessin, niin sä tulet tietoiseksi siitä mittausprosessista itsessään, ja todennäköisesti sun käyttäytyminen on siinä vaiheessa muuttunut. Ja tämä on yksi asia, minkä mä itse huomasin, ja se oli yksi sellainen keskeinen motivointikeino. Toisaalta sitten, niin kuin Einstein puhuu tästä, niin kaikki, millä on merkitystä, niin sitä ei välttämättä pysty mitata. Ja kaiken sen, minkä voi mitata, niin sille ei välttämättä ole mitään merkitystä. Eli se, että sulla on dataa jostakin, niin se ei tarkoita, että sulla on tietoa siitä. Eiks niin? Ja silloin, jos me ajatellaan quantified selfia, niin siinä on kontekstilla todella iso merkitys. Vaan tietyt ihmiset, jotka sitä dataa itsestään kerää, pystyy siitä datasta sanoa tiettyjä asioita. Yritykset on kerännyt dataa työntekijöistä ja lääkärit on kerännyt dataa potilaista, mutta niin aina liittyy sellainen tietty, aika isokin sokea piste, joka liittyy siihen, että sä et ole se henkilö. Sä et tiedä, onko se henkilö oikeasti se, joka kerää sen datan. Mä oon lukenut niitä juttuja, että lääkäri antaa jotain juttuja himaa vietäväksi, ja sitten se on päätynyt koiran leikkipannaksi tai jotain vastaavaa, kun sitä ei itse jaksanut pitää, ja sitten sen jälkeen arvot on näyttänyt ihanteellisilta. Eli tähän aina liittyy tällainen asia, mutta se mitä mä itse huomasin oli, että sitten kun alkoi mittaamaan, niin vaan sinä henkilökohtaisesti pystyt sanoa, että tästä se mahdollisesti johtuu, että mä olen stressaantunut tai väsynyt viime viikkoina. Mä kerroin tuossa niin kuin tämän liikkeen taustoista ja Kevin Kelly ja Gary Wolf kiinnitti huomiota tähän ilmiöön ja se on alusta asti kerännyt varsin kiinnostavia hahmoja ympärilleen. No sitten tämä biohacking-maailma tai biohakkerointi, se että ikään kuin sä optimoit sun biologista potentiaalia, tiedettä, taidetta ja teknologiaa vähän niin kuin hyödyntäen omakohtaisten kokeilujen kautta. Sehän on tutkimusmatkailua itseen ja se kuulostaa vaaralliselta toiminnalta. Mutta itse olen huomannut sen, että jos me ajatellaan, niin kuin me verrataan tavallaan siihen, että sä teet juttuja fiilispohjalta, ja sitten sä teet juttuja niin, että sä oikeasti perehdyt, niin menet todella syvälle, haluat ymmärtää, että koko ajan metatasolla läsnä sun omassa tekemisessä, niin mulla on sellainen olo ainakin, että ainakin mun oman kokemuksen kautta, että sitä kautta mä itse asiassa aloin pikkuhiljaa ymmärtää itseäni huomattavasti enemmän, miten mun keho toimii, minkälaista ravintoa mun kannattaa syödä. Aikaisemmin, kun mä mietin vaikka ruoka-aineallergioita, niin jos kukaan ei ollut ulkopuolinen, ei ollut virallisesti todennut, että mulla on joku ruoka-aineallergia, niin mulla ei ollut sitä. Se on ihan sama, vaikka vatsaa välillä vääntää ja on huono olo ja näin poispäin. Mutta sitten kun alkoi kiinnittää huomiota niiden numeroiden kautta, niin sitten yhtäkkiä alkoikin tuntemaan itsensä myös paremmin. Alkoi kiinnittää huomioon semmoisiin hiljaisiin signaaleihin, hälytyssignaaleihin, joita keho joka tapauksessa välittää. Ja näistä yhdistelmistä tuli sitten tavallaan ajatus siitä, että pyritään niin kuin itsetietoisuuteen tällaisten biologisiin ja toisaalta teknologisiin, teknisiin apuvälinein ja menetelmiin. Mun mielestä tämä on älyttömän mielenkiintoinen tämä koko ilmiö, koska me ollaan tietysti mielessä murrospisteessä, että nämä sensorit, mitkä aikaisemmin oli niin kuin sanotaan vaan tietyn harvan joukon käytettävissä huippu-urheilijoilla tai sanotaan vaikka noi aivosähkökäyrät, millä voi mitata vaikka sitten unen laatua, niin oli vaan sitten jossakin unilaboratorioissa ja se oli kallista käydä semmoisissa testeissä, niin sä saat nytten alle $100 laitteen ja sä voit ajaa itsellesi niin paljon testejä kuin sä haluat ja tutkimusten mukaan se on noin 98% tarkka suhteessa niin kuin laboratorio-olosuhteisiin. Vaikka se olisi kuinka kuluttajalaite, niin se mikä siinä on siistiä on tietysti myös se valtaistava voima, minkä se saa aikaiseksi, mitä se mahdollistaa meidän jokapäiväisessä elämässä. Mä uskon, että quantified self ja oikeastaan tämä biohakkerointijuttu, se tekee terveydenhuoltojärjestelmälle sama, mikä sosiaalinen media teki medialle. Eli se vapauttaa tietyssä mielessä, niin kun, tai se kyseenalaistaa myös sen tietyn auktoriteetin, mutta se nostaa myös esiin ihan uudenlaisia auktoriteetteja, ja se maailma, mihin me mennään siinä, niin se on oikeastaan mun mielestä ainut järkevä tapa, jos me halutaan millään tapaa selvitä näistä suurista ikäluokista, jotka on tulossa. Et tämän kautta mä oon niinku huomannut se, että kun sä alat mittaamaan ja sä alat olla tietoinen omasta kehosta, niin kysymys on preventiivisesta lääketieteestä.
sä pidät itsesi terveenä, ettei sun tarvii mennä sinne vastaanotolle, kun oireet ilmenee. Et nähdään jo ajoissa, että jotain mahdollisesti olisi tulossa. Ja yksi, mikä on minusta kiinnostavaa esimerkiksi laihduttamisessa, on se, että meillä on kaikenlaisia laihdutusohjelmia ja muita, ja on muutamia tutkimuksia julkaistu, joiden mukaan yksi tehokkaimpia tapoja laihduttaa ottaa kuva joka ikisestä ruoka-annoksesta, minkä syö, ja laittaa sen nettiin, postaa sen. Tai astuu vaalle ja sitten viittaa sun paino joka aamu. Niin kas kummaa, painokin alkaa tippua. Sun ei tarvii mitata yhtään kaloria, sun ei tarvii mitata yhtään niitä raaka-aineita tai mitä. Alkaa vaan tapahtua juttuja. Eli jo itsessään se, että sä jaat jotakin, niin se ei ole toiminta itsessään. Tekee susta tietoisen siitä, mitä sä oot tekemässä, että mitäkään muut mahdollisesti ajattelee tästä. Me ollaan kuitenkin aika itsekkäitä, niin me kiinnitään huomiota tämän tyyppisiin asioihin. Miten muut ajattelee, miten muut näkee mut. Jos sä oot tehnyt itselle sen lupauksen, se hullu lupauksen, että postaat joka päivä vaikka Facebookiin tai valitse itse mediasi kuvan jokaista ruoka-annoksesta, mitä syöt. Mä uskon niin kuin siinä tavallaan siihen sosiaalisen median mahdollisuuksiin, miltä on se avaa. No sit meillä on nämä kuluttajalaitteet, joissa on erilaisia sensoreita, tietää kuka sitä käyttää, missä asennossa se on, missä tarkalleen se on täällä planeetalla. Niistä tulee koko ajan uskomattomampia siinä, että mitä ne anturit pystyy tekemään. Applella on patentti esimerkiksi iPodin kuulokkeisiin, jotka mittaa samaan aikaan sun lämpötilaa, sykettä ja kaikkia muita mahdollisia juttuja. Ja silloin kun siitä teknologiasta tulee näkymätöntä, niin silloin siitä tulee aika kiinnostavaa. Se ei ole enää joku gadgetti, mitä mä raahaan. Siitä tulee aika automaattinen juttu, mä kuuntelen musaa ja samalla niin kuin mä otan ne mun perusarvot päivittäin, ne voi mennä mun lääkärille siitä. Peter Sonnegaard Gardnerin analyytikko sanoi, että informaation tämän vuosisadan öljyanalytiikka on se polttomoottori. Tuleeko kellään mieleen jotain viimeaikaista uutista, joka jollain tavalla resonoisi tämän idean kanssa? No mulla ainakin tulee, kun mä katson, mitä maailmassa tapahtuu tällä hetkellä. Ajatellaan sosiaalista mediaa, kuinka ne valuu amerikkalaisten tiedustelupalveluiden servereille analysoitavaksi. Ja se on ihan ok homma niille, lainsäädäntö mahdollistaa sen. No nämä signaalithan on ollut ilmassa, että jokainen, joka on vähänkin nettiä seurannut, niin kyllähän se on tiedetty, että ne rakentaa sinne Utahiin tällaista ihan uskomatonta kompleksia, joka prosessoi kaiken informaation, mitä sieltä niin kuin runkoverkon läpi menee. Ja ei niiden tarvitse kysyä niiltä palveluntarjoajilta mitään, kunhan niillä on vaan todella tehokkaat tavat analysoida sitä dataa, ja ne purkaa sellaisia salauksia, mitä tällä hetkellä ei pystytä purkamaan, mutta ehkä tulevaisuudessa pystytään purkamaan, koska sä voit ajaa kaiken talteen, sä voit ajaa kaiken kovalevyille. Sulla on tarpeeksi datacenttereitä, sä ajat sen datan sinne. Jos ei nyt pystytä purkamaan, niin kyllä se joku päivä vielä puretaan. Ja tämä on tietysti mielestäni pelottava ajatus, mitä liittyy tähän niin kuin datan yleistymiseen, mutta tämä menee yhä hullummaksi, uskokaa tai älkää, kun päästään tämän päivän loppukeskusteluun, suuri sensorikeskustelu. Mitä nämä sensorit tallentaa? Me jo itse tullaan varmasti kodifioimaan eksplisiittiseen muotoon enemmän informaatiota seuraan 10 vuoden aikana, koko ihmiskunnan historian aikana. Nämä sensorit tulee tekemään sen vielä mahdollisesti moninkertaisesti. Ja se, mikä siinä on, sitä dataa on niin paljon, että ei sitä enää kannata kenenkään katsoa niin yksittäistä datapistettä, vaan isommassa kuvassa analysoida sitä. Me oltiin siellä Hollannissa, siellä oli kiinnostava keskustelu näistä kameroista, mitä porukka kantoi, jotka ottaa 30 sekunnin välein kuvan. Memoto taisi olla tämä härvelin nimi. Niin onhan se aika kuumottavaa, että joku kaveri kävelee tuolla kadulla ja ottaa kuvia koko ajan tietämättä. Ja ne tyypit, jotka on sitä tehnyt, aluksi se muuttaa niiden käyttäytymistä, mutta sitten aika nopeasti ne palaa ns. Niin kuin business usual. Ne ei enää ajattele sitä kameraa, ne käy vessassa jne, eikä ne ajattele sitä. Ja ne ei edes kato niitä kuvia, ei ne mene takaisin niin kuin hullukaan kato niitä kuvia. Mutta sä voit koneellisesti analysoida niitä. Sä voit hakea vaikka kaikista kuvista keskiarvoisen värin, jolla sä voit piirtää, kun sä teet 24 tuntia tavallaan niin kuin kellon ja aikajanan, niin sä pystyt näkemään pelkästään väreistä, missä on keskiarvo, siitä, mikä on kuvan väri, niin sä tiedät suurin piirtein, että oot sä ollut toimistolla, oot sä ollut työpaikalla tai siis mahdollisesti jossain kahvilassa tai kotona, tai oot sä ollut nukkumassa, oot sä ollut koneen ääressä ja näin poispäin. Että jo pelkästään ne värit kertoo jotakin sun päivästä. Et mitä kaikkeen pystytään analysoimaan jälkikäteen, kasvontunnistus voidaan ajaa sinne läpi, että ketä kaikki ihmisiä olet tavannut ja linkata niitä juttuja, että näyttää tutulta tämä tyyppi, teenpäs Google haun kaikkiin kuviin, mitä on ikinä ottanut. Tällaisia ihmisiä on, jotka on tallentanut uskomattoman määrän omaa toimintaansa ja myös yrityksiä, jotka tallentaa uskomattoman määrän asiakkaidensa käyttäytymistä
ja tulevia asiakkaiden käyttäytymistä ja analysoi ja pyrkii ymmärtämään sitä. Tässä on vaan niin kuin Dellin sosiaalisen median komentokeskus. Mistä luulette, että komentokeskus-sana tulee? Mä aikanaan tutkin sosiaalisen median uusimpia juttuja, että missä sitä tehdään kaikista parhaiten, niin kaikki tiet johti, yllätys yllätys, ei isoin kaupallisiin yhtiöihin, vaan puolustushallintoihin ympäri maailmaa, Iso-Britanniaan, Jenkkeihin, jossa näitä komentokeskuksia on jonkin aikaa rakenneltu, ja ne kaikki speksit oli avoimesti netissä nähtävillä, kunnes sitten tapahtui pikkuinen katastrofi, ja sitten ne tuossa Manning ja kumppanit vähän julkaisi tällaisia tiedotteita, niin sen jälkeen ne vähän kiristi niitä. Mutta yritykset on kopioinut näitä hyvin systemaattisia tapoja myös omaan toimintaansa, ja Dellillä esimerkiksi koko se niiden markkinointi pyörii sen ympärillä, että ne, sen sijaan, että ne puhuu enää markkinointimielessä, ne kuuntelee niitä signaaleja, ja ne tavallaan sitten menee mukaan niin keskustella ja pyrkii toimimaan. Mä uskon, että kaikki teknologia ja tämän tyyppinen data, sitä voidaan käyttää hyvää ja pahaan. Että meillä on niinku eri vaihtoehtoja sen suhteen. Mä itse pari vuotta sitten kirjoittelin tällaista kirjaa kuin Cloud Companies. Mä pohdin sitä, että millä tavalla voisi toimia yritys, jolla on digitaalisesti hajautetut anturit ja toimintamallit, jossa se pystyy oppimaan todella nopeasti keräämällä dataa markkinoista, omista asiakkaista, omasta toiminnasta ja sitä kautta kehittää toimintaansa. Miten se voi iteratiivisesti juosta nopeammin kuin kukaan muu? Puhutaan niinku vertaistuotannon malleista, puhutaan interaktiivista arvonluonnista, käyttäjälähtöisestä suunnittelusta, puhutaan erilaisista ekosysteemeistä ja näin poispäin. Menemättä tähän syvemmin, mielestäni on tosi mielenkiintoinen tavallaan kehityslinja, millä tavalla tämä quantified self, vaikka me puhutaan yksilötasolla, niin mitä nämä sensorit tarkoittaa laajemmin, kun me aletaan linkkaa sitä dataa, ja itse asiassa tätä on tapahtunut koko ajan. Tässä on tällainen kiinnostava käsitepari, että jos me otetaan ranskan kielestä surveillance ja sitten otetaan tämmöinen vastinpara, pari sur-tilalla panetaan sus, eli tullaan niinku alhaalta eikä ylhäältä. Niin tietysti mielessä tässä niinku orwellilaisessa Big Brother-meiningissä on kysymys siitä, että joku valvoo sua. Ja, mut ei se ole enää niin. Me jokainen valvotaan toisiaan, me pikkuveli valvoo, me kävellään kadulla, me otetaan kuvia, me mennään johonkin partyihin, otetaan kuva sieltä, täkätään ne ihmiset Facebookiin. Ihmiset, jotka ei ole Facebookissa, on Facebookissa, halusin tai ei. Sä oot sosiaalisessa mediassa, halusit tai ei. Ja meillä on jo karttoja, minkä mukaan sä voit kävellä kaupunkiympäristössä ilman, että sä jäät yhteenkään kameraan. Mutta mitä hyötyä siitä, että sä alat itse mittaa ja kerää itsestä dataa itsestäsi, on se, että sä pystyt kehittämään sun omaa toimintaa tavalla, mitä kukaan ulkopuolinen ei pysty tekemään. Sä pystyt näkemään sun omassa datassa asioita, mitä kukaan muu ei pysty näkemään. Se on konteksti riippuvaista. Ja mitä enemmän sulla on dataa suomasta toiminnasta, niin sitä paremmin sä pystyt myös mahdollisesti puolustamaan itseäsi tässä tulevassa maailmassa. Mulla on täydellinen kuva mun viime viikosta. Eli tässä on mun kalenteri. Siinä on täällä on erilaisia, se on nyt siellä NSA-servereillä. Niin täällä on siis kaikenlaisia kalentereita, niin kuin maililiikenne ja dokumentit ja viihde ja tapahtumat ja mitä siellä on, liikuntaa ja näin poispäin. Ja niin kuin näette, tämä on vähän sekalainen, että tässä on jossain nukkunutkin vähän, en ihan hirveän hyvin nukkunut tuolla viikolla, mutta kuitenkin. Sitten mä tein jotain duuniikin siellä täällä, nähnyt vähän kavereita ja muuta. Vaikuttaa aika neuroottiselta, eikö vaan? Mutta tämä digitaalinen jalanjälki, minkä te näette tässä, niin tämä on syntynyt täysin automaattisesti. Mulla syntyy tälläkin hetkellä täysin automaattisesti digitaalisesti jalanjälkeä mun omasta tekemisestä. Tässä on vain yksi vuokaavio, missä näette, mitä teknologioita mä käytän siellä taustalla tämän kaiken datan keräämiseen. Eli mulla on erilaisia palveluita siellä, mitä mä käytän, Evernotea, muistiinpanojen tekemiseen, Google Drivea, laitan dokkareita, Dropboxiin. Niissä on rajapinnat, API-rajapinnat, jotka mä voin kytkeä tällaiseen palveluun kuin Zapier, joka ottaa yhdestä suunnasta dataa, ja sitten mä voin työntää se, mihin mä haluan. Tässä tapauksessa mä työnnän sen Googlen kalenteriin, mutta se voisi olla joku Excel-taulukko tai mikä tahansa tietokanta, mutta mä haluan kokeilla, että miltä se näyttäisi, kun mä työnnän sen Googlen kalenteriin, minkälainen visualisointitapa siitä tulee. Ja mä oon virittellyt erilaisia sensoreita, mulla on himassa sensoreita, jotka tietää, kun mä käyn vessassa, ne tietää, millaista musiikkia mä kuuntelen. Kaikenlaisia erilaisia sensoreita, siellä sun täällä, mä tuun ovesta sisään, valot rävähtää päälle. Mä tiedän, milloin mä oon laittanut niin kuin iltavalaistuksen päälle ja näin poispäin. Erilaisia kehon mittaukseen liittyviä juttuja. Jos mä astun vaalle aamulla, niin se menee suoraan mun kalenteriin, se mun paino sinne. Jos mä pyöräilen duuniin,
niin se mun pyöräreissu, kaikki ne yksityiskohtineet tallentuu mun kalenteriin. Joita juttuja mä joudun tekemään manuaalisti, mutta se kysymys ei ole siitä, etteikö sitä pystyisi tallentamaan teknisesti, automaattisesti. Se on vaan, että mulla ei ollut aikaa vielä koodata. Mä tein tämän häkkyrän kahdessa illassa. Se on tietysti myös eksperimentti, että mikä on mahdollista. Ja tässä niin kuin tavallaan tänään tulee ääneessä olemaan Chris Dancy, joka on vienyt vielä enemmän överiksi kuin meikäläinen. Tai kohtalaisen överi tämä meininki niin kuin omassa tapauksessani. Mutta hänellä on kiinnostavia ajatuksia tästä. Hän muun muassa käyttää tästä termiä kuin perspective as a service. Eli mitä PaaS? Vähän niin kuin, että se on niin kuin palveluna. Mä saan palveluna tavallaan jonkinnäköisen niin kuin uuden kuvakulman perspektiivin mun omaan elämään. No, jos ajatellaan tätä biohakkerointikuviota, jossa me aletaan niin kuin ajattelemaan, että ei olekaan software-hakkeri vaan tai hardware-hakkeri, vaan wetware-hakkeri. Mä tykkään Pekka Himasen ajatuksista hakkerietiikasta, siitä, kuka tahansa voi olla hakkeri. Sä voit olla tähtitiedehakkeri tai puutarhahakkeri tai mitä vaan, kun sä oot tosi kiinnostunut siitä. Meet tosi syvälle ja haluat ymmärtää, miten se toimii, purat se osiin. Tavallaan niin kuin lähi itse purkaa omaa kehoni osiin. No, Jari kävi jo transhumanismin läpi, mutta siitähän biohakkeroinnissa on tietysti myös kysymys. Siinä on myös kysymys niin kuin siitä ajatuksesta, että me aletaan käyttää teknologiaa, mitä me muokkaamme, sen informaation kautta, mitä me kerätään, niin myös tietyssä mielessä siihen, että me modifioidaan meidän omaa ruumista. Me ollaan jo tietyssä mielessä kyborgeja. Mulla on silmälasit, jotka tuo monta vuotta lisää niin kuin työikää. Se on ihan normaalia teknologiaa monella teistä. Kynä löytyy jokaisen taskusta pöydältä, jonka kautta voi ulkoistaa omia ajatuksia ja tehdä vaikka mitä. Siinä vaiheessa, kun tämä teknologia, siitä ei tule enää gadgetteja, vaan se on niin kuin automaattisesti, niin kuin mä teen sitä, niin se ei enää mitenkään ihmeellistä. Ehkä se on siinä vaiheessa, kun sä synnyt, niin sulle isketään rokotteiden lisäksi, on ne hyvä tai ei, niin sitten joku tietokone suoraan suoneen. Kuka ei valitsisi sitä. Tietysti mielessä, niin kun jos ajatellaan oppimisen ja työn näkökulmasta, että se kaveri, joka kävelee siinä kadulla, se on kävelevä Wikipedia. Se tietää kaikkiin keskusteluihin vastauksen, se tietää kaikkiin työtehtäviin, mitä se kohtaa, jonkun optimaalisen reitin. Se on niin kuin ihan uskomaton tilanne. Että onko meillä vaihtoehtoa? Joitain vuosia sitten, kun kännykät tuli, ihmiset tuli, että en mä ainakaan rupea mitään kännykkää käyttää. Että en mä halua olla tavoitettavissa koko ajan. Kuinka monelle se on valinta tänä päivänä, että mulla ei ole kännykkää? Ja ihan sama homma nyt vaikka jonkun tablettien kanssa, en mä tarvitse tosi kosketusnäyttöjä. Kohta ne on joka paikassa, on sun jääkaapin ovessa, jossakin duuni työpöydässä ja muuta, ja se kirjatkin korvaantui jo sillä. Ja sä et enää mielestä samalla tavalla. Samaan tapaan jotkut tällaiset Googlen lasit, vaikka kuinka gadgetit on, niin okei, niistä tulee seuraavaksi sitten piilolinssit ja näin poispäin, niin se on tosi kiinnostava tämä niin kuin kehityslinja. Tunnettuja biohakkereita. Internet on tietysti myös avannut ja katalysoinut sen nopeuden, millä nämä asiat leviää. Ja tuolla on hulluja eksperimentoijia, niin kuin Tim Ferriss ja Dave Asprey ja Ray Kurzweil, jotka tekee kaikenlaista niin kuin jossakin mittakaavassa crazyä hommaa tällä alueella. Mutta samaan aikaan ne pohjustaa sen itse siihen, että ne tukeutuu siihen verkostoon. Ne pyrkii löytämään ne parhaat ihmiset siltä omalta alueelta, jotka näkee pitkälle siinä. Että on ne sitten kehonrakentajia, jotka vetää anabolisia steroideja, tai toisella laidassa lääkäreitä, tutkijoita, jotka niin kuin ottaa varmoja, paljon varmempia askeleita, kuin ne itsensä kokeilee. Niin jostakin siitä välistä se löytyy, se niin kuin kiinnostava polku. On se sitten soilenttia, mitä ruvetaan kaikki sitten juomaan ja syömään. Kyllä tämmöisiä ajatuksia jo esitettiin siis jo aikanaan, kun astronautit meni avaruuteen, että voitaisiko se ruoka, mitä ne syö, niin korvata jollakin tällaisella litkulla tai jollakin pillerillä tai kapselilla. Näitä tieteisvisioita on ollut ja sitten on tämmöisiä tyyppejä, joilla ei todellakaan ole varmasti koulutusta tähän hommaan, niin voi lukea älyttömän määrä akateemista tutkimusta ja ravitsemuksesta ja näin poispäin. Tietää sitten varmaan aika nopeasti paljon enemmän kuin moni muu joistakin osa-alueista siihen liittyen. Pystyy rakentamaan tuollaisen juomaan ja on vielä toistaiseksi ollut hengissä 3 kuukauden jälkeen. Mun oma kokemus näihin liittyen alkoi siitä, kun mulla todettiin vatsahaava. Mä itse totesin sen, epäilin sitä vuosi sitten. Sitten kesällä se todettiin heinäkuussa vihdoin, mä menin lääkäriin.
lääkäri, että sulla on vatsaa. Mulla annettiin lääkkeitä, jotka vähentää vatsaapoeritystä. Mä söin niitä 6 kuukautta, oireet niin kuin lähti tietyssä mielessä, mutta se ei sitten kuitenkaan parantanut sitä. Mä menin lääkärille uudestaan, se määräsi mulle lisää lääkkeitä. Sekään ei auttanut. Ja mun kivut vaan niin kuin paheni tietyssä mielessä. Sitten mä rupesin niin kuin pohtimaan, että ei ole mitään järkeä. Mun on pakko hakea joku vaihtoehto, koska mä en saa sitä perinteisestä järjestelmästä. Vaikka se lääkäri olisi kuinka halunnut auttaa, selvästi halusi auttaa. Se ehdotti mulle muuten meditaatiokin. Ja niin kuin varovaisesti. Se ei kuulu viralliseen hoitosuositukseen. Mä lähdin sitten itse tutkimaan ruokavalio, että voisiko täällä olla ruokavaliolla joku vaikutus. Ja kun mä lähdin tutkimaan mun omaa ongelmaa, niin sieltä löytyi kaikkia muita keinoja ja juttuja, jotka on näyttänyt ihmisille toimivan ihan niin kuin akateemisesta tutkimuksesta. Ja mä sitten rakensin itselleni tällaisen gut healing protokolla, jossa mulla oli parametreina uni, sydämen toiminta tai stressihallinta, sitä kautta meditaatio, ruokavalio, liikunta. Ja kaikissa näissä mulla oli joku tavoite, joka lähti tästä niin kuin tulehdustilan laskemista jollakin systemaattisella tavalla. Ja keitin tämmöisen anti-inflammatorisen protokollan siihen tietyssä mielessä ja dietin. Ja sitten kaikkea joku tekniikka, että mä niin kuin, meillä on kaikki yritetty näitä elämäntapamuutoksia, eikö niin? Teistä on monet yrittänyt, että nyt mä rupean käymään lenkillä tai nyt mä syön hyvin joka päivä ja sitten on taas mäkkärissä ensi perjantaina. Tai nyt mä juon alkoholia nyt niin kuin tipaton tammikuun ja tällaisia juttuja. Ja aina siinä tulee jossain vaiheessa se antautuminen omille haluille tai mikä ikinä se jostakin tulee, se pattern, joka iskee taas päälle ja sä oot takaisin omissa vanhoissa urissasi. Niin mä hain sitten tämän Quantified Selfin kautta tähän perspektiiviin. Mä katsoin, että miten mä voin mitata kaikkia näitä mahdollisia osa-alueita. Ja hain niihin eri applikaatioita, on ne sitten kännykkäsovelluksia tai erilaisia gadgetteja. Ja sitä kautta mä pysyin niissä mun elämäntapamuutoksissa välittömästi. Mun lääkäri oli ihan ihmeissään, että niin kuin normaalisti ihmiset, jos niille sanoo vaikka, että lopeta tupakan polttoa, että sä kuolet keuhkosyöpään muuta, niin ne ei tee sitä. Suuri osa ei muuta tapojaan. Niillä on aina joku selitys, miksei. Mutta mulla oli jossain mielessä, mä olin niin kuin vaan kiinnostunut, että voiko mä manipuloida itteeni tämän tyyppiseen maailmaan. Ja Quantified Self tarjosi sen pelillistävän ympäristön, jossa unestakin tuli eräänlainen peli, missä kerätään pisteitä tai tunteja tai muuta. Ja sä rakennat itsellesi erilaisia palkintoja, joiden perusteella sä pysyt siinä. Ja siitä tulee niin kuin pitkällä aikavälillä jollain tavalla tiedostaa, että sä luulet, että sä nukut riittävästi, mutta kun sä katsot dataa, niin sä et todellakaan nuku riittävästi. Tai sä nukut epäsäännöllisesti. Tai sun uni on heikko laatusta, johtuen asioista, mitä sä teet iltasi, vaikka sä olisit nukkunut, ollutkin sängyssä tietyn aikaa. No mä lähdin kaivaa niin kuin DNAsta vastauksia, sequenssasin oman DNAani, ymmärsin sieltä jotakin eri aineiden imeytymisestä ja mun niin kuin terveysriskeistä. Mä lähdin träkkäämään mun ruokavalioon ihan kaikkea, mitä mä söin. Ei pelkästään kaloreita, vaan hivenaineet, vitamiineja. Ja mä halusin ymmärtää, että miten hyvin ne imeytyy. Että okei, on jotain päivittäisiä suosituksia ja näin poispäin. Mä katsoin, että mä ylitän niitä mitenkään överisti ja näin poispäin. Mä vähän tunasin tätä. Pyrin niin kuin makroravinnetasapainossa tämän näköiseen kuvaan. Ja jotta sä voit niin kuin ymmärtää, mitä sun vereen sitten oikeasti päätyy, niin kannattaa tietenkin ottaa myös verikokeet, jotkut niin kuin baseline-markkerit siitä, että missä oikein mennään. Ja näitä erilaisia palveluita on, tämä ei ole mun dataa, mutta tässä on niin kuin esimerkkinä Talking 20, että sä tiputat, niin kuin, piikität itseäsi, tiputat vähän verta postikortilla, lähetät sen jenkkeihin, analysoi sen laboratoriossa ja lähettää sulle sitten kännykkäapplikaation käppyrän, ja sä voit tehdä aika edullisesti. Että koittakaapa mennä johonkin tuohon terveyskeskukseen ja terve ihminen sanoo, että mä haluan verikokeen, että ne nauraa tulos sieltä. Että niin kuin minkä takia sä haluat näitä, sun pitää lääkärin lähete ja näin poispäin. Että sun pitää aina keksiä joku keino täällä, että sä saat sen. Mut mä lähdin sitten katsoa, että mitä kaikkea mä voin itse mitata, ja netistä voi tilata kaikenlaista virtsatesteistä lähtien, jos haluaa tsekkaa, niin kuin miten munuaiset tai maksa-arvot. Sitten, niin kuin, ei siellä nyt tarkkaa kuvaa saa, mutta näkee ainakin, että ei ihan katastrofin partaalla. Vaaka. Ei pelkästään painon mittausta, vaan siitä kehokoostumusta, että missä rasvaprosentti menee. Mä söin enemmän rasvoa kuin koskaan. Mä tungin sitä joka paikkaan. Mä tungin sitä mun teehenkin ja voita meni joka paikkaan ja kookosöljy. Ja tässä on mun rasvaprosentti. Mä söin enemmän kaloreita kuin koskaan 6 kertaa päivässä. 2 kuukaudessa tippui 14% alle 9. Nyt mä oon pitänyt se jossain niin kuin 9 ja 10 välissä suurin piirtein. Mutta jotenkin niin kuin meni täysin
päälailleen se käsitys siitä, että niin kuin, mitä niin kuin maalikko voisi ajatella laihduttamisesta tai rasvan polttamisesta. Mä muuten harrastin liikuntaa johtuen tuosta vatsahaavasta niin semmoista 4 tuntia kuukaudessa, että sillä nyt ei ihan tuollaisia tuloksia niin kuin maalikon ajatuksella voisi päästä. No unen suhteen aivosähkökäyrä tyyppisellä laitteella, remmunen laatu ja näin poispäin, ja löysin sitten eri keinoja hakkeroida unta, että pääsee nopeammin uneen ja pääsee nopeammin siitä eteenpäin. Sydämen toiminta, sydänvariaatiomittaus, stressinhallinta. Sä ajat sun parasympaattisesta tiedostamattomasta hermojärjestelmästä signaalin takaisin sun muiden aistien kautta, äänen tai valon tai minkä tahansa kautta. Ja sun aivot oppii, että hei, tää tulee musta, sä opit tunaa sitä, sä opit säätää sitä ja sä pystyt paljon nopeammin hakemaan itsesi levolliseen tilaan esimerkiksi hengityksen avulla. Ja joogit on tiennyt tämän, se on tavallaan ihan itsestäänselvä homma, pranajama, hengitysharjoitukset ja näin poispäin. Mutta sitten kun sulla on tämmöinen anturi, niin sä päästään aika paljon nopeammin siihen, miten se toimii. High intensity interval training, treenausta. Et niinku, jos joku ajattelee, että nyt mä rupean elää terveellisesti, mä rupean juoksemaan maratonia, niin se voi olla ehkä niinku, vahingollisinta, mitä sä voit tehdä sun keholle siinä vaiheessa, kun sä oot muutenkin tulehdustilassa. Niin sä lisät vaan sitä entisestään, niin mulla oli se tilanne, mulla oli vatsa, en pystynyt edes mitään tunnin lenkkiä vetää. Niin mä vedin sitten niinku lyhyitä settejä ja mä pystyin niinku lisäämään voimaa ihan uskomattomasti parissa kuukaudessa, punnerukset 30-100 ja näin poispäin. Ja sitten nämä aivosähkökäyrälaitteet meditaatioon, jonka kautta sä voit ajaa reaaliajassa ääntä, mä voin näyttää tänään, jos jotain kiinnostaa, niin silloin kun sä oot keskittyneessä tilassa, ääni on matala ja silloin kun sä oot niin kun se sun ajatukset harhailee ja se kiinnittää asioihin huomioon, sä et ole niin keskittyneessä tilassa, niin silloin se ääni on korkea, sä pystyt sitä säätämään ja hakea sitä. Ja se on tosi vaikea pitää se keskittymistila sillä, että se ääni ei kuulu. Ja kaikki ajatukset niin kuin tavallaan älykkyysosamäärästä ja muusta niin on hakkeroitavissa. Yksi meidän tapahtuman tukia on Bream ja Radar Vasenius Personal Brainer tarjoaa yrityksille palveluita, joilla huolehditaan aivojen kunnosta. Ja tämän tyyppiset jutut on tosi tärkeitä tämän päivän työelämässä, kun me tehdään tietointensiivistä työtä. Että miten sä voit niin kuin holistisesti hoitaa ja ylläpitää sun omaa suorituskykyä? No mä aloitin tämän mun protokollan 3. viikossa, mun oireet lähti pois. 6. viikossa mä huomasin muita terveysvaikutuksia lähtien liikunnasta ja suorituskyvyn parantumisesta. Ja nyt kun on aivan loistava sää ulkona. Mä oon aikaisemmin käyttänyt aina antihistamiineja ja ties mitä piippuja ja suihkeita ja kaikkea. Niin mä huomasin, että mulla ei ole mitään allergioita. Who knows, mistä se tuli, mutta mä luulen, että syy on siinä, että mä laskin sitä mun kehon tulehdustilaa systemaattisesti näillä eri keinoin. Ja sit keholla ehkä oli niinku resursseja hoitaa jonkinnäköisiä muita autoimmuuniongelmia siellä pohjalla. Josta kuullaan lisää sitten varmasti Olli Sovijärven esityksessä. Mutta minä tietotyön ammattilainen vedin elämäni överiksi tietotyöllä ja sitten jouduin karvaasti toteamaan, että se keho ja ruumis, niin siitäkin pitää huolta. Että se niinku tavallaan, että mikä on sun vatsan suhde sun aivoihin ja tota, se koko organismi, niin se palaa, se suorituskyky palaa siihen kokonaisuuteen. Että se ei vaan sitä ei voi niin kuin polttaa sitä kynttilää molemmista päistä, ei voi vetää pitkää iltaa. Mutta tämä näyttää olevan niin kuin jonkinnäköinen niin kuin glorifioitu aate monissa työelämän piireissä, startupeissa ja muissa. Et vedetään pizzaa, kolaa ja tosi myöhään vedetään all-nightereita ja hirveästi tapahtuu koko ajan. Mutta se ei välttämättä ole tehokasta tekemistä ja mä itse huomasin se ihan omakohtaisesti. Kiinnostavia palveluita on tulossa, Wellness FX, Jenkeissä. Sinne tulee eri rajapinnoista dataa sun unesta, dietistä, liikunnasta. Sinne voidaan iskeä 23andMeistä genetiikka sisään. Ja sitten ne ottaa verikokeet susta vaikka vuosineljänneksittäin ja saat ne perusbiomarkkerit, maksan, luuston, munuaisten, iene, toiminnasta, vitamiinit ja näin poispäin. Ja sitten se, mikä on siistiä, niin siellä on suosituksia, että minkälaisilla ruokavalioilla voit ehkä sitten niin kuin lisätä, poistaa vaikka sitä jotakin vitamiinipuutosta siellä. Ja sit sä voit tilata tosiaan kännykän napautuksella lääkärin tulkitse sun dataa.
Ja miettikää, kuinka erilaista tämä voi olla verrattuna siihen, että sä menet lääkärin vastaanotto, siellä on se niin kuin elämää kyrpiintynyt kaveri siellä niin kuin, ja taas uusi potilas, joka on netistä etsinyt tietoja, tulee sun vastaanotolle ja sitten antaa pillerit käteen ja menet kotiin ja sitten jos niin kuin vielä oireet jatkuu, niin tuu sitten takaisin. Niin versus se, että kaveri katsoo, niin kuin siinä on koko kuva ja se pystyy hetken aikaa oikeasti miettimään sitä 5 minuuttia, sillä on hyvät visualisointityökalut koko jäbästä ja sitten se pystyy niin kuin oman asiantuntemuksen mukaan auttaa sua. Jos ei se kelpaa, niin sitten pan next ja sitten se kaveri tulee seuraavaksi Intiasta tai mistä liian. Mun mielestä ainakin, mä olisin ihan valmis tällaiseen terveydenhuoltoon. Ja sitten mikrobiomi ja sen analysointi, maailmassa on tyyliä, mitä tuossa niin kuin ymmärsin yhdestä esityksestä TEDmedistä, että 5 ihmisellä on tarkkaan analysoitu biomi maailmassa. Pitää paikkansa tai ei, niin se on aika huimaa ja kohta kuka tahansa meistä voi ottaa vessassa pienen näytteen ja lähettää sen postikortin toivottavasti oikeaan osoitteeseen ja saa sitten niin kuin sen analysoitu. No, tässä on jonkinnäköinen tämmöinen primeri tähän aiheeseen. Tämä pikkuhiljaa liikkuu tästä eteenpäin, mutta ehkä niin kuin jonkinnäköisenä visiokiteytyksenä, niin mitä mä näen tämän, että itsensä mittaaminen ei ole mikään niin kuin ohimeneva trendi, tämä on tullut jäädäkseen, siitä tulee näkymättömämpää, automaattisempaa, luonnollisempi osa, ei semmoista neuroottista, että siellä on noita ihmisiä, jotka träkkää kaikkia parametreja, mutta niitä aletaan käyttää myös niin kuin ammattilaisten terveydenhuoltojärjestelmän toimesta, ja mä uskon, että siinä se vasta niin kuin se voima piileekin, kun niiden osaaminen saadaan kunnolla valjastettua, ja kansalaisten tapa yhdessä kerätä sitä dataa pystytään niin kuin kytkeä yhteen, niin päästään siitä reaktiivisesta lääketieteestä ja terveydenhuoltojärjestelmästä enemmän tämmöiseen preventiiviseen, ja pidetään ihmiset terveenä. Ja voi olla, että me nähdään meidän elämän aikana sovelluskauppa ihmisruumiille, että sä lataat niin kuin erilaista softaa sun suorituskyvyn parantamiseen. Se arvo alkaa aina silloin eksponentiaalisesti kasvaa, kun me siirrytään näistä gadgeteista, yksittäisistä jutuista, jotka tekee yhden jutun, laitteeseen, mitä voidaan ohjelmoida, ja siitä voidaan tehdä monenlaisia asioita. Ja se tulee vaikuttaa siihen, miten yritykset toimii. Valtiot jo avaa nyt dataa, julkishallinto avaa dataa, pyytää ihmisiä tekemään erilaisia juttuja sillä datalla. Ja minkälainen on tällainen yhteiskunta, joka pystyy, vaikka tällainen pieni Suomi, joka pystyisi optimaalisesti käyttämään resursseja, mitkä on käytettävissä, kollektiiviresursseja, niitä omia henkisiä resursseja. Se, että vuodessa sairauspoissaolotkin vähenisi vähän, niin siitä tulee ihan huomattava lisäys, jos se tapahtuu niin kuin kautta linjan. Et niin kuin mä uskon kuitenkin teknologiassa mieluummin siihen positiiviseen tulevaisuuden kuvaan siitä huolimatta, että sitä teknologiaa sitä voidaan käyttää myös niin kuin, ei niin optimaalisiin juttuihin. Mutta ajatelkaa näitä nuoria lapsia, jotka kasvaa tämän tyyppiseen maailmaan, kun ne osaa puhua, niin ne on jo netissä. Joku ottaa jollain memotolla siitä kuvaa 30 sekunnin välein. Se on digitoitu alusta asti. Sen DNA on analysoitu, se verikokeet seurataan ja se on luonnollinen maailma, mihin se kasvaa. Että nämä anturit on joka paikassa. Ja mä en itse pysy perässä, mitä syvemmälle mä oon mennyt tähän. Ja tämä menee vaan hullummaksi. Ja siitä me puhutaan tänään. Kiitos.